Käytätkö sä sun tuote- tai brändimarkkinoinnissa flyereita? Arvaa mitä? Ne on tylsiä. Ne taitellaan taskuun ja päätyy sitä kautta paperin keräykseen ilman, että sun potentiaalinen asiakas palaisi sen flyerin pariin enää kertaakaan. Mulla on sulle ratkaisu. Tämä QR-koodi ei ole mikä tahansa QR-koodi, vaan tää avaa sun flyerin pinnalle kirjaimellisesti uuden ulottuvuuden. Ja sen uuden ulottuvuuden avulla sun brändi jää huomattavasti tehokkaammin mieleen. Sun asiakkaan näkökulmasta tää on hyvin yksinkertaista. Mitä erillisiä sovelluksia ei tarvita. Riittää, kun skannaa QR-koodin, antaa sivustolle sen pyytämät oikeudet ja osoittaa flyeria. Sun AR-flyerin sisältö voi olla melkein mitä vain digitaalista. Se voi olla linkkejä sun verkkosivuille ja somekanaville tai vaikka alennuskoodeja sun verkkokauppaan. Sisältö voi olla animaatioita, pelisisältöä tai 360-kuvia olemassa olevista tai kuvitteellisista paikoista. Seuraa mun kanavia, kysy lisää ja viedään sinunkin brändisi uuteen ulottuvuuteen.